Ja yksi vihollinen siellä. Mä veikkaan, että kaksi. Täällä on jopa kolme. Paprika. Pidän kolme. Pommea. Ai vis, ei oo. Noni, kelläkään ei oo mitään syyt olla B-llä enää. Nyt on aivan. Mitä?! Kiitona heit naatti sun jalkoihin. Okei. Mitä vittu just tää? Nopeesti yleensä Overwatchi. Mitä? Mitä? Mikä meininki? Mitäs arjalainen? Ei vittu. Tää on oikeesti näin kertaa. Aa, nyt on monta. Anteeks? Ei oo enää. Miten on vetää yhtäkkiä tollasii päit välillä? Koko ajan on välillä. Yhtäkkiä välillä. Ei aina, mutta välillä. Ilman läsänne. Mit? Help. Mä kuolen. Mä arvasin. Help. Ai saa. Mikko, sorvittu. Nice. Näin ihan potkeelle se. Eetu, siinä on useampi niitä. Se lisää, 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 lisää. Vaan. Vedes, 88 itottu. Se ei vaatinu sitä kulmaa. Mitä vittu? Oho. Ees. Monke. Okei, hytti, no siitä hyppäät ja kapeon. Okay. 30, joo, jees. Mitä vittua? Mitä vittua siinä se istu? What the fuck? Fuck! Lika, 8 HP. 8? Nope. Juoksi vaan päin ja spämmä. Se on siinä pillarilla. Yes. Missä vitus? Pillarilla. Pillari. Kiertää sitä pillaria. Vittu! Eikä ja tauttakaa! Japanin maihin ottaa kyllä mä. Miks et saa valois? Se kääntyy vaikka nois. Japanin mieltä tulla kulmilla. No se teillä. Palat siis on yks. Välikös yks vissi? Palestiina. Palestiina. Ole hyvä. Oho! Mä en osunut kertaakaan mitä vittua. Siis ei tule häkit. Ei tule legit häkkää. Tää äijä legit häkkää. Eetu, mitä? Kattokaa me statseja, vittu. Mä dinkkasin sitä äijää päähän 47. Niin oli joku hemoittaku. Osuiko sä päähän just jotain? Eh? Mä kuulin semmosen dinkkausäänen. Mä näin kipinän kyllä, mä en oo ihan varma. Joo. Mitä? Mä oon varma, että sä asuit just sitä päähän. No ei oo hemoa taku. Se olee palatsis. Palatsis tai apsis. Kobe. No niin, se siis voi tulla. Hei, mä olin tehnyt sen damage. Tää on vittu paras Kobe, eikö? Nyt ammo yli. Mikä? Miten sä Tino et kuolla? Tästä tulee äijä. Mä ei tullu. Oli 12 kutii. Tin, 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 ei! Olis vielä saanut. No mitä vittua? Oli parimaa vaan Tino kaveri. Näin oo. Nois. Mä inhoon Tino. Tino onkin vaan mun kaveri ja Teemu on vaan mun kaveri. Broidit tuli hakee vittu siit liekistä. Nois. Ok. Nää nipit pelaa aika vertikaalisesti, kiipeilee kaikkealle. Nätti. Onko vittu Spider-Man? Tää pommi.
Joo. Tui! Joku aukesi. Kuuluis ovi. Juu. Se oli vissi tuplaovi. Juu, oli tuplaovi. Kaikki pitäis olla rikki, joo, se on tuplaovi. Tuli ulos. Jep. Tää joku uho tein. Nice! Ja auto takasi. Vittu, apua! Mulla rupes nousee oikeesti tyke ihan lukusti. Lol. Niillä on negeveit ja M249. Ei kun niillä on kaks M249. Palo. Mä oon Tino. Miten mihin osutte pistooleilla? Oh! Jos otin oikein. Oh. Meikä pojal yks HP. Kaks piti. Jäi. Jäi. Ais. Oisko A? Joo. A. A. Pitsa. Mä otan yhä tämän. Haluatko sä pian valotan, Tino? Joo. Mä etten kyllä kuule, että sinun sanoo mitään. Pikku! Kuka se oli, ketä niisti jotain vittu? Hyi saatana. Se mun aivot jäi narikkaa, kun mä odotin sitä flässyä, sit mut vaan ammuttiin. Niin, kyllä kaikki tietää, mitä se tarvii. Allu! Tupati päällä. Sori, mä ajattelin. Ei hätää Tinoa. Hei, Tino, sä olisit seivaa, kun meillä on niin vähän rahaa. Hulluilla ajattelen, että valmentuisi tästä tilaa. Joo, pistä K-konsoleen vaan. Tu kurkkaa vaan muita. Joo, tää on niinku botti. Tää on niinku botti. Okay. Tää on niinku botti. Jos sä menet CT-seen. Ei ne oleta tota. Käy puukottaa se, kun... Tu botti. Nyt me tees vaan niin. Vittu, jos olis tappanut sen vielä. Sä olit siin pitkään. Tää se ajatteli, kun se näki, mut... Oot kävelet sieltä kääntyy, eikö se kyllä? No. Pekuoli. Oh, come on, kyllä. Okei, Tiina, sun pitää tappaa sille, että sä panet vaan tuplameen pohjaa ja okay. Nappi pohjaa. Ai mia ohjaa. Mitä? Vaan kun mä luulin. Helma me tehty, kun sanottu, vittu, mitä? Näköjään. Topsista. Heitikö sen juosta? Hassusti käve, vittu. Puusti. Mä ajattelin, että mä sen nopee saanut siitä välistä heitä. Tosi CT-kulmassa 7-4 hittasin. Se heitä ei tosi tyylä. Uus tyylä, kato. Mihin vittuu se meni? Mitä fi? Mitä on puhuttu? Näikö sä se? Mitä se? Se jäi leijuu ilmaa. Hello! Vittu teema, mä kuolin sun takia. Minkana hommata? Asetaan tosta tollanen ja... Sit saadaan tosta noin tommonen ja... Nais. Teet semmonen. Bomba. Teet semmonen. Ai, puski loo radio. Etu. Ok, sori boss. Pihal. Kuike. Apua. Just. Pihal. Joo. Mä ammuin tota päähän. Lopis mä aikaa. Ei, mitä sä yritit tehdä äsken? Yritetkö sä ottaa sen käteen sen molon vai mitä vittua? Ottaa kopio. Ottaa refle. Ottaa refle.